No niin, se on Pirkka-Littleri taas täällä ja ollaan tosiaan valmistautumassa aamupreku kädessä. Richards Dartsin Summer Cupiin ollaan tänään menossa tonne Isoroballe, niin meitsi on osallistunut nyt, siellä on nyt 3 eri, laitan tohon teille niin näette, niin 3 eri kisat, niin 11.30 alkaa 170 suorakappi. Eli häviöstä suoraan ulos ja sitten mä oon osallistunut nyt tohon tasotukseen vielä. Katsotaan minkälaista materiaalia mä saan sieltä kuvattua mutta mut käydään ainakin kisojen jälkeen miten meitsillä on mennyt, niin tulokset ja kaikki noin käydään läpi, niin meikäläinen huitaa sieltä puuron tästä naamariin ja nää pikkuhiljaa valuu pelipaikoille, kun se on 11.30 alkaa toi kello on nyt 9:30, niin mutta joo, mennään näillä. Tossa on nyt noin mihin mä oon menossa, niin tasotukseen ja 170. Hyvällä mielellä kisoihin, siellä on aina kivaa kumminkin ja jotain tuttujakin varmasti paikalla missä käynyt heitteleen, niin siellä on aina joku tuttu naama, niin ja näin. Tee mitään, laitetaan vähän dödöä kainaloon, niin eihän se ihan paskalle siellä sitten. Tikat, mitkä lähtee messiin. Eli tässä on nyt nopeasti, kun käydään läpi, niin nämä Sensei Dartsin G1. Numero 2 flexeillä, vähän pidemmillä terillä. Sitten tässä on Rob Crossin, nämä mun varatikat nyt, niin siellä on 4/2 terät ja onks nää numero 6 flexit kiinni tässä. Nämä on mun kakkostikat ja näillä mä viskon ensisijaisesti. Joo, tähän mukaan ja lähdetään menoksi. No niin, sit mennään. Siinä on päivän fitti. Tommonen aika semmonen paitavalinta, että kun tunnin heittelee, niin se on läpimärkä. Ja on tämmönen 110 kiloa, kun laittaa tuohon tunniksi viskoon, niin se on semmonen Amazoni saa. No niin, let's go. Tosiaan unohtui aika lailla kuvata ihan täysin tuolla, ettei tullut paljon kuvailtua, mutta iso suositus Groomtown Jackille tonne Isoroballe, niin jos et ole käynyt, niin ehdottomasti voin suositella, että on hyvät tilukset heitellä tikkaa ja näin edespäin. Eli oli mukavaa jengiä siellä ja paljon oli tilaa ja ilmastointikin pelasi, niin oli mukava heitellä ja tässä nyt vähän jotain näkyy, niin siellä jengi laittaa tikkaa tauluun. Summer Cup käyty Richards Dartsilla, niin käydään nopea läpi, että miten Pirkalla kävi. Eka matsi 170 suorakappi, niin eka matsi ja no sieltä tuli nuhaa, että ei tuplat ei osunut ei mihinkään ja sit mentiin sitten penkille istuun ja ihmettelee ja katsoo kun muut pelaa, niin ekat tasurimatsit ja ekasta matsista, no sieltäkin tuli nuhaa, ei oikein lähtenyt, kaveri vaan heitti paremmin ja osui tuplat, niin ei sen enempää selityksiä. Seuraava matsi parannettiin, sieltä 3-1 voitto. Vähän reilu 60 keskarilla. Alkoi pikkuhiljaa kulkea vähän paremmin. Seuraava matsi 3-0. Päästiin jatkoon. Sieltä muutama hieno lopetus. 114 ja 100 yhteen matsiin. 5-9 keskarilla. Jatkopeleihin päästiin. Sieltä 3-0 voitto. Nätisti. Sitten varmaan päivän paras peli. Joku suonenveto. 6-6 keskarilla painettiin siitä niin jatkoon vielä ja sitten ihan jäätävä sulaminen. 2-0 johin tätä ja sitten en tiedä, jotain siinä tapahtui ja ei enää osunut mihinkään ja sitten ei muuta kuin Pirkka kotia nukkumaan ja se oli sitten sillä taputeltu ja kyllä sieltä tämmönenkin tarttu matkaa, että pronssimitali kaulaa ja yöhön ei lähti Kalleva. Himaa päätyyn, oli aivan loppu sen jälkeen. Mut joo, oli todella siisti päivä. Pääsi heittämään kovia ukkojen kanssa sinne ja hyviä vastustajia oli siellä. Tiukkoja pelejä oli. Jos alkaa se kotona viskominen kyllästyttää, niin menkää heidän kisailunetin kautta ja kattokaa teidän lähin viikkokisa. Voin ehdottomasti suositella, että hemmetti kun saa hyviä pelejä ja on paljon saanut hyviä frendejä sieltä jo.
Ja mukava päästä heittää vähän friendien kanssa ja niin voi ottaa muutama limppari. Mut ei mitään. Oon kiitollinen, jos otat meitsi YouTube-kanavan tilaukseen, seurantaa, niin et missaa seuraavaa videoa, koska näytän tulla sisään. Come on! Niin kuin Juti sanoi, mennään eteenpäin.